Mikä tää on niinku tää? Tää on tosi huolestuttavalta. Täällä leijuu... Tää leijuu kyseenalaista virusta. I don't know what to think about this. Eli toisin sanoen, minut adoptoitiin tänään 12 muun kanssa. 12 lasta. Yksi perhe adoptoi 12 lasta. Eli täällä me ollaan. Mulla on pesäpallo mailla ja mä en pelkää käyttää sitä niinku... Miks mua seuraa tommonen pallo? Vai vai, hei hei, mä lyön sua. Miks täällä on tällainen virus? Mikä? Okei, mä totta saan jonkun avardi, mut okei, Hazel tuli nyt siihen. Hello lapset! Tervetuloa tänne adoptointisentteriin. Mun nimi on Hazel. Mä pidän teistä huolta. Tänään on päivä, kun vanhemmat tulee tänne ja ottaa teidät uusiin koteihin. Jostain kumman syystä se ottaa meitä 12 vai? Istukaa tuoleilla, niin he voivat valita teistä sen, jonka he haluavat. Me ei olla mitään esineitä. Oikeasti, jaiks. Me ei olla mitään esineitä, no? Mä täällä huidon tätä mailaa sillä... Take me. Okei, se tuli 2 ihmistä. Kivat tatuoinnit. Hello lapset, tää on isä ja tää on äiti. Te kaikki ansaitsitte kodin. Joten mä aiotan adoptoida 10 lasta. Ootteko te aivan varmoja, että te voitte huolehtia 10 lapsesta? Joo, me ollaan miljonäärejä. Heillä on kaikki, mitä he haluavat. Jaiks. Täällä on 11 lasta täällä. Yksi joutuu jäämään tänne yksin. Okei, eli lapset saa äänestää, kuka cat. I'm so sorry. Mitä? Kukaan ei tiedä, että mä painoisin. Miks mä oon joka paino? Oh my god. Hello, wow. Mä tuun niin kaipaamaan teitä. Nähdään taas. Bye bye, mulla ei tuu ikävä sua. Hyvä. Okei, tästäkö se luksuri alkaa? Tämä oli Hazel. Me ollaan kiitollisia kaikesta. Nää penkit ei oo koodattu oikein. No mä menen sitten tähän sille. Tää ei oo kyllä limosiini, tää on kerrosbussi. Okei, no mä hengailen tässä. Okei, kiitos. Mä tarvitsen enää antisosiaalisoida. Tervetuloa teidän uuteen kotiin! Meillä on joku etsintäleikki menossa nytte. Te pitää laittaa 10 lollipoppia ympäri taloa. Bam bam da lollipop. Mä en tiedä mitä näyttää. Lollipop, lollipop, lolli, lolli, lollipop. Lollipop, lollipop, bä. Aha! Jaha. Ulospääsy on lukittu, I see. Vielä, siinä on yksi, mennään sitä noin. 2 puuttuu! 1! Mä oon tutki yläkerran, meidän jumiin. Hyvää työtä! Tulisitte kaikki lollipopit! Tää talo on niin iso! Mä oon tosi onnellinen täällä! Mun sitä talo ahdistavan iso. Yeah, thank you, että adoptoitte mut, oh my god! Mitä tahansa teitä varten, lapset? Mitä te haluatte nytten päivälliseksi? Tell me! Ui, jos mä olisin mennyt tosta hoppia, että mä olisin huutanut. Ruokaa, mä haluan hodarin. Niin? Pizzaa! Why? Miksi kaikki haluaa pizzaa? Se pilaa naaman, tulee finnejä. Okei, se oli maailman nopein pizzalähetti. No todellakaan se mun pizzaa aivan auta, jee. Haluan ulos tästä talosta, mua epäilyttää kun... Niin mitä? Mitä tapahtui Paverille? No en tiedä, miksi olette täällä? Breaking news! Okei, niinpä tietenkin. Okei, joo, hätäilmoitus. Kidnappaaja. Joo. Tää pitäisi ottaa poliisias. Miksi näistä tuntuu siltä, että näissä on niinku sama tota? Okei, Poveri toimii taas, mutta miksi musta tuntuu siltä, että se on aina niinku sama näissä niinku, että jostain kummassa tulee kidnappaaja tai jotain. Älkää huoliko lapset. Me voidaan nukkua täällä tota. Te voitte nukkua vanhempien huoneessa tämän yön. Miten me 10 lasta mahutaan teidän huoneeseen? Okei lapset! Nukkumaan mennyt aikaa! Missä te nukutte? Oh my god!
Mä tartten täällä sen kylpyhuoneen. Oh my god. Mut okei. Okay. Mä menee nukkumaan, mä tienaan vaan massia täällä. Ja good night. Eli he eivät nuku tänä yönä ollenkaan nähtävästi, koska me lapset vallattiin sänky. Oh, mä sain kylmiä väreitä. Guys! Ootteko te hereillä nähtävästi ollaan noin pallotkaan? Joo, mäkin kuulin sen äänen. Varmaan isä, joka on mennyt vessaan. Aika jännä, miten nopea sä kutsut adoptioisää. Isäks? Okei, toi ei oo kyllä meidän papa. Surprise! Miksi oot noin coolin näköinen? Oh my god! Se kidnappaaja uutisista! Piu! Hän lähti. Oha! Okei, hän tuikin takaisin. Okei. Hei, tyypit! Okei, okei. Natsitrompi ääniä jälleen kerran. Juoskaa vaan isoa ympyrää, niin se ei osu teihin. Isoa No, shit I did. Miksi sä teet noin? Siihen ei saa osua. Ideana on vältellä sitä. Mä menetin HP:ta. Nyt varokaa. Mä juoksen isoa ympyrää, jottei se saa lyötyä mua enempää. Meitä kuoli muutama. Hei daddy. Hey guys. Otti se okei? Okay. Kuoli jotain ääniä. No, meidän kippu hyökkäs äsken kidnappaaja. Oh no. No he ovat nytten poissa. Mennään takaisin nukkumaan. Minua vähän epäilyttää Daddy Doo, mutta okei. Okay. Niin kuin mä ajattelinkin. Hän ei usko meitä. No ei tietenkään, vaikka muutama kuoli ja meitä on enää. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eli 4 kuoli kautta lähti pelistä pois, joten... Good night in night. Okei, okay, onpa... Hey guys! Ah, me ollaan puistossa pitämässä hauskaa. How nice is that? Banja. Me haetaan ruokaakin täällä. Täällä me nautitaan hauskasta ajasta. Meitä pomppii 3 täällä trampalla. Mikä voisi mennä pieleen? Tuossa on tommonen tunneli. Vanhemmat meni seinän läpi. Tuolla on tommonen polku. Mikä voisi mennä pieleen? No toi voisi mennä pieleen! Pelle pelotoon tuli tänne henki! Haluatteko te 1 000 000 raavaksia? Trains and danger! Tätä ei voi suomentaa niin, että se kuulostaa hyvältä. No, se on okei! Mun isäni omistaa Robloxin! Mä oon tyhmä. Kuulostaa hyvältä! Let's go! Miksi mun hahmo on näin tyhmä? Wow! Niin me mennään tonne mutakuoppaan sen peräs. Really? Blä. Eli alas! Jaha! How nice is this? How nice is this? Eli me ollaan nyt kaikki häkissä. Nice! Miksi me ollaan häkin sisällä lukittuna pelottavassa paikassa? Miksi tuo puisto siis on tommonen reikä? Mä tiesin, ettei me olis pitänyt luottaa tohon klauniin, joka seisoo tuolla. Relax! Hauskuus on vasta alkamassa! Kuka sä oot? Mitä sä haluut meiltä? Okei? Okay. It's me! Anteeksi, mitä? Hazel! Mä en halunnut, että te lähette tyypit. Te olitte kaikki, mitä mulla oli. Ja te jättäneet mulle vaihtoehtoa, mutta tappaa teidät. Nice! Auttaa! Pitääkö se tappaa? Ne pitää tappaa! Kill it with fire! Okei, me saatiin tapettua nuo. Mä en tiedä, että tulee ilmeisesti... Aha. Niin mitä? Okei, mä katoin oikein. Ei tonne noin, matka jatkuu. Joku taisi kuolla äsken, kun... Aha. Mä kuulen ääniä, miten porukka kuolee. Aha, täällä on tällainen kumpi. Oikea vai vasen? Te ette oikeesti ole noin huonoja hyppimään. Oh my god. Siis kuolitteko te kaikki muut? Täällä on 2 reittiä. Meidän pitää valita toinen. Kumpikaan se on? Tämä. Aha. Ja nyt me ollaan taas tässä ja tällä kertaa täällä on enemmän elossa kuin viimeksi. Mä en tiedä miksi mä oon näin iso täällä tokalla pelierällä. Mut mä oon aika iso. Skip Abby. Okei. Jos mä kuolen tässä, mä huudan.
Ai ne vie pumppaa kaiken lisäksi, voi räkkä. Tässä on vielä aika kaiken lisäksi. Äädölakiat. Okei, mä äsken säikähdin, että mä kuolen. Oho. Tapatinko mä tosut vahingos? Jos tapatin, niin soi vahinko. Really? Kaikki muut tipahti laavaa, paitsi minä. Mä oon nyt katolla. Anteeksi, mitä? Are you okay? Se näytetään vähän huolestuttavalta. Niinku, are you okay? Sori, mua ei voi käskitellä tommonen... Mä sanoin ei, jätä mut rauhaan! Okei, eli mun pitää yksin defeattaa toi. Okei. Niin mitä? Ahke. Nytkö sua voi hakata? No ihan taas, jos tää oikeesti jatkuu tää samaa vaan. Tässä menee vaan ikuisuus yksin tappaa tää, mutta ihan taas vaikea. Hän vähän lirittää allensa, koska bossia jännittää, joten... Hänellä tulee vähän housuihin, mutta don't mind it, koska hän gonna die. Hän näyttää hyvin ärtyiseltä, niin kuin minä välillä aamuisin, kun mä oon nukkunut huonosti. Mä oon tää on ehkä helpoin bossipatle ikinä. Eli jos mä oon oikein nopee, mä en saa tapettua se tällä. Eiku! Oi! Mitä? Mitä? Mä saisin juhu! Sä voitit! Mä oon pahoillani. Mä en halunnut tän ikinä tapahtuvan. Mä olin vaan niin yksinäinen ilman teitä. Hazel, se on okei. Sun pitää vaan nyt jatkaa elämässä eteenpäin ja unohtaa minut. Miksi me vaan jatketa matkaa yhdessä? Koska meidät adoptoitiin uuteen perheeseen, joten se on minun reittini. Sä voit valita, minä vai adoptiovanhemmat. Vaikka sanoit, jos mä saan nyt oikeasti valita, okei. Okay. Mä en oo mitenkään niiden rahojen perään, mut miksi mä olisin siellä ankeessa tarhas, kun mä voin olla tuolla? Mä haluan mieluummin siihen uuteen taloon, missä mua rakas... Anteeks, mitä? Mä kaipaan heiläntä niin paljon! Älä huoli, tulevat kyllä takaisin. Niin, yksi heistä, kaikki muut kuoli. Mami, daddy, minä olen takaisin kotona! Oi, tervetuloa takaisin! Mikä niin, ikinä erota meitä! Me ollaan tunnettu ehkä 24 tuntia. Hazel! Me ollaan tunnettu ehkä 24 tuntia ja noi puhuu niin kuin me oltais joku superperhe, mutta okei, minä voitin! Jee, taas yksin! Tässä on vähän tätä adoption storia ja toivottavasti tykkäsitte, muistakaa painaa motte, täällä on ihmispyramiidi, wow! Ja laittakaa myös tilausta kelloa päälle, jos ette ole vielä laittanut, että täältä eräs olisi, bye!